Kokkarit löysi sen syvimmän tieteen vastaisen päädyn nyt faktojen kieltämisessä. Työttömyystuen suojaosat on tutkitusti selkeästi lisännyt työntekoa. On päivän selvää, että tämä Orpo-hallituksen täysin epäonnistunut kokeilu niiden poistosta pitää perua. Ei. Pääministeripuolueen besservissäröivät pullasorsat mieluummin mansplainaa kansalle, miten kaikkien pitäisi pyrkiä tekemään kokoaikaista työtä. Me kyllä tiedettiin, että nämä ihmiset ei ymmärrä suorittavan luokan elämästä yhtään mitään. Mutta, Petteri, tämä saattaa tulla nyt sulle yllätyksenä. Mutta jo yli 1/3 tästä yhteiskunnasta pyörii käytännössä osa-aikatyön, keikkatyön ja muun epätyypillisen duunin varassa. Näitä arvon tuottamisen ja työnteon muotoja ei vaan voida taikoa ministerille helpommiksi palikkamalleiksi, eikä siinä olisi mitään järkeäkään. Työn murros on tosiasia ja olisi aika korkea aika alkaa ymmärtää uuden ajan monimuotoista ja kohtuutaloudellista yhteiskuntaa.